Elikkä hyvää aamupäivää teille kaikille. Ja tuosta jo näkyykin toi tämänhetkinen työtehtävä, että työskentelen palvelupäällikkönä hoiva- ja palveluasumisessa. Mutta sen verran, että vuosin 2010 ja 2013 olin osastonhoitajana Luumäen terveysaseman vuodeosastolla ja tuona aikana otettiin siellä käyttöön tämä RAI-järjestelmä, että sillä tavalla on kokemusta esimiehenä ja tämän järjestelmän käyttöönotosta myös. Elikkä Eksotehan vastaa 8 kunnan sosiaali- ja terveyspalveluista Etelä-Karjalan alueella. Nämä kunnat on Luumäki, Savitaipale, Lemi, Lappeenranta, Taipalsaari, Ruokolahti, Rautjärvi ja Parikkala. Ja toiminnan Eksote aloitti 2010 ja tuolloin RAI oli käytössä Lappeenrannan alueella siellä vanhusten palvelujen yksikössä ihan täysmääräisesti. Lappeenrannassa tämä järjestelmä oli otettu jo käyttöön vuonna 2004 ja siellä se oli niin kuin asteittain viety yksiköstä toiseen, mutta tuolla oli jo kyllä kaikki mukana ollut jo useamman vuoden. No, samana vuonna 2010 vanhusten palveluissa sitten päätettiin, että tämä RAI-järjestelmä tullaan ottamaan käyttöön vaiheittain jokaisessa Eksoten vanhusten palvelun yksikössä, niin että vuoden 2012 syksyyn mennessä sitten kaikki yksiköt olisivat mukana tässä toiminnassa. Ja tämähän edellytti sitä, että koko vanhusten palveluiden henkilöstö piti kouluttaa niissä kunnissa, missä tätä ei vielä ollut käytössä. Ja toki myös Lappeenrannassakin antaa sellaista koulutusta niille henkilöille, ketkä ei välttämättä olleet sitä vielä oikein kovin pitkään käyttäneet. Ja samalla piti miettiä myös tämän tukiverkoston luominen, koska nyt oli aika iso organisaatio kyseessä. Tuolla 2010 vanhusten palvelussa meillä oli 3 RAI-pääkäyttäjää ja heillä jokaisella oli oma toimialueensa, oli kotihoito, laitoshoito ja asumispalvelut. Ja näin RAI-pääkäyttäjät organisoivat koulutukset ja kouluttivat sitten oman toimialueensa uudet yksiköt. Ja yksiköt nimesivät 1-2 RAI-vastaavaa, ja jotka koulutettiin näiden arvioinnin tekoon. Ja sitten edelleen nämä RAI-vastaavat kouluttivat sen oman henkilöstön siellä yksikössä. Ja kun tämä arviointikoulutus oli saatu vietyä lävitse, ja niitä arviointeja oli alettu tekemään, niin sitten nämä RAI-pääkäyttäjät vielä kouluttivat näitä RAI-vastaavia hyödyntämään täältä RAIsta saatavia asiakas-potilaskohtaisia mittaritietoja ja käpsejä ja räpsejä, kuinka niitä hyödyntää sitten siellä hoitosuunnitelmissa. Samaan aikaan myös kun tehtiin tätä koulutusta, niin koulutettiin osastonhoitajat eli esimiehet siinä. Ja heilläkin käytiin ihan se koulutus siitä ihan itsearvioinnista. He harjoittelivat sen tekemistä ja sitten koulutettiin sitä RAIn hyödyntymistä, mitä niistä mittareista pystyttiin saamaan ja palauteraporteista. Ja tämä koulutus haluttiin tehdä ihan omana koulutuksena näiden RAI-pääkäyttäjien kanssa, koska tälle koettiin, että voitiin varmistaa, että kaikki hoitajat ja esimiehet saivat yhdenmukaisen koulutuksen. Muutamia ulkopuolisia koulutuksia järjestettiin esimiehille ja RAI-vastaaville, ja nämä koulutukset taitoi tulla täällä THL:stä. No sitten me ollaan hienosti käytetty tekniikkaa ja aina pitää prosesseja piirrellä, ja tässäkin on tehty tällainen prosessikaavio, että millä tapaa kukakin vastaa tässä RAI-prosessissa, mikä on kenenkin vastuu, mutta tämä on hirveän pienellä. Hirveän tästä ei saa mitään selvää, ja itsekin kun me katsottiin tätä, niin ajateltiin, että täällä on laatikoita hirveästi ja menee ristiin rastiin nuolia, niin kirjoitettiin siitä ihan niin kuin Wordille auki, että mitkä ne on ne RAI-toimijoiden roolit ja vastuut. Meillä vuonna 2014
tehtiin organisaatiomuutos, niin täällä ei ehkä tällaisia tuttuja osastonhoitajan nimikkeitä löydy, eikä apulaisosastonhoitajia, että ne korvaantui meillä sitten toimintayksikön esimiehen ja toimipisteen vastaavan nimikkeillä. Mutta jos ajatellaan tätä RAI-prosessia ja sitä asiakasta, niin meillä on jokaiselle asiakkaalle nimetty vastuuhoitaja, joka tekee sen RAI-arvioinnin yhdessä asiakkaan kanssa. Ja toivottaisiin toki, että jos on omaiset, niin omaisetkin olisi siinä mukana. Ja tämä vastuuhoitaja vastaa arvioinnin päivittämisestä ja jatkuva arviointi reaaliajassa. Tämä, että toimiiko se vielä ihan reaaliajassa, aika lailla voisin sanoa, että ehkä sitä tullaan tekemään se 2 kertaa vuodessa, mutta on kovin kyllä puhuttu, että pitäisi niinku sen voinnin mukaan aina sitä sit päivittää. Ja vastuuhoitajat hyödyntää ja siirtää tiedon sinne hoito- ja palvelusuunnitelmaan. No, sitten meillä on nämä toimipisteen vastaavat, jotka toimivat siellä meidän yksikössä. Niitä voisi vähän rinnastaa niin kuin apulaisosastonhoitajat, mutta heillä ei ole esimiesvastuuta. He ovat vähän niin kuin kymppejä siellä. Ja he nimeävät vastuuhoitajan, kun uusi asiakas tulee, ja tukee vastuuhoitajaa ja RAI-yhteishenkilöä, kun he näitä arviointeja tekee. Ja toimipisteen vastaavat on mukana tulkitsemassa palauteraportteja yhdessä toimintayksikön esimiehen, RAI-yhteyshenkilön ja tarvittaessa RAI-erityisasiantuntijoiden kanssa. Ja vastaa siitä hoitotyön sisällön kehittämisessä yhdessä toimintayksikön esimiehen kanssa. Eli niitä asioita, mitä sieltä RAIsta on noussut, niin sitten vie siinä yksikössä eteenpäin. No, sitten meillä on siellä yksiköissä ne RAI-yhteyshenkilöt, jotka tukevat RAI-arvioinneissa niitä vastuuhoitajia ja auttavat tulkinnoissa, eli katsovat, että millä tavalla niitä räpsit, käpsit ja muut sieltä sitten tuodaan sinne hoitosuunnitelmaan. Ja heidän vastuullaan sitten kouluttaa uudet työntekijät yksikössä, jos he eivät ole ennen tätä RAIta käyttäneet. Ja tässäkin on myös, että hän on yksi tiimin jäsen tässä, kuka tulkitsee sitä palauteraporttia. Ja on yhteyslinkki näihin RAI-pääkäyttäjiin ja osaston välillä ja tiedottaa sitä tietoa, mitä sieltä tulee. No, sitten on toimintayksikön esimies, eli tämä on nyt tämä esimies. Ja hän kantaa vastuun kaiken kaikkiaan koko tästä RAIn toiminnasta siinä yksikössä. Eli jos tulee uusi työntekijä, niin hän varmistaa sen perehdyttämisen, että RAI-yhteyshenkilö sen hänelle antaa. Hän hakee käyttöoikeudet RAIin. Ja sitten hänellä on tämä mahdollistaa tämän RAI-yhteyshenkilön toiminnan. Eli ajoittain se tarvitsee aikaa. Se ei ole ihan niin kuin tuosta toisella kädellä jotain vähän tehtäisiin, vaan kyllä sitä resurssia sit pitää antaa, jotta pystytään hyödyntämään hyvin tätä järjestelmää. Ja samoin antaa henkilökunnalle sitä aikaa tehdä niitä arviointeja. Ja hän on sitä, tulkitsee niitä palauteraportteja, mitä tuossa aiemminkin jo mainitsin näiden eri yhteishenkilöiden kanssa. Ja hänellä on se tärkeä rooli nostaa esille niitä kehittämiskohteista, käydä sitä keskustelua sen henkilökunnan kanssa lävitse ja tehdä yhdessä henkilökunnan kanssa niitä toimenpidesuunnitelmia sekä vastata niiden seurannasta. Sitten meillä on RAI-pääkäyttäjät. Tällä hetkellä meillä on niitä 2. Eli toisella meidän pääkäyttäjällä on tämä kotihoito ja toisella on yhdistetty nyt laitoshoito ja asumispalvelut. Ja heiltä nämä esimiehet hakee nämä yksikköoikeudet kaikille työntekijöille. Ja he ovat niin kuin tuki näille RAI-yhteyshenkilöille siellä yksiköissä ja muutenkin muille RAI-toimijoille. Heidän vastuulla on järjestää koulutusta 2 kertaa vuodessa uusille työntekijöille ja vanhoillekin kertauskoulutusta. Ja he hakevat sitten nämä palauteraportit tai THL:n extranetistä ja lähettävät ne edelleen esimiehille. Ja nyt tässä
viime vuosina, kun tämä on käyttöön tullut, niin kyllä he on aika lailla olleet mukana näissä palauteraporttien purussa esimiesten kanssa. Et esimiehet kokee, että he vielä tarvitsevat sellaista tukea siellä. No sitten meillä on 3 henkilöä kouluttautumassa RAI erityisasiantuntijoiksi. Minä olen niistä yksi. Ja meidän rooli tässä organisaatiossa on tukea kaikkia RAI-toimijoiden joukkoa. Ja meilläkin on vastuu järjestää koulutuksia. Tällä hetkellä ollaan katsottu, että hoitosuunnitelmakoulutukset, eli miten hyödyntää henkilökunta tätä mittaristoa, niin tämä on sellainen aihe, mitä nyt työstetään ja näitä koulutuksia mietitään. Ja samalla tätä palauteraporttien lukukoulutuksia, mutta tehdään tätä yhdessä RAI-pääkäyttäjien kanssa. Ja ohjataan ja mentoroidaan hoitajia ja muita hoitoon osallistuvaa ammattihenkilökuntaa tarvittaessa. Sitten meiltä löytyy RAI-yhdyshenkilö, joka tekee tiedon siirron tänne THL 2 kertaa vuodessa ja toimii yhdyshenkilönä RAISOFTille ja THL:lle ja kuuluu THL:n RAIN ohjausryhmään ja tiedottaa näistä RAI-muutoksista RAI-toimijoille. Sitten löytyy taloushenkilöäkin, kuka näitä tarvittavia tietoja sitten toimittaa tänne THL:lle ja siirtää ne tiedot. Ja auttaa tarvittaessa näitä toimintayksiköiden esimiehiä, jos on jotain niin kuin tämän talouden puolen ongelmia. Sitten näistä edellä mainitusta on tullut tällainen RAI-toimijoiden ryhmä, johon kuuluu näin RAI-pääkäyttäjät, erityisasiantuntijat. Sitten tähän kuuluu meidän vanhusten palvelujen hoivan johtoryhmää. Ja tämä on tällainen joukko, joka kokoontuu säännöllisin väliajoin, sanottaisiko varmaan sellainen 3-4 kertaa vuodessa. Ja mietitään aina, että sitä meidän toimintaa, mitä me halutaan siitä RAIsta, että meidän organisaatio saa, ja niitä kuulumisia, että mitä sieltä kentältä on kuulunut, minkälaista koulutusta kaivattaisiin, ja sitten linjataan vähän sitä tulevaa. Ja tähän meihän on laitettu vielä toi THL ja noin, mutta niistä ei sen enempää. No sitten jos pohditaan sitä esimiehen roolia tässä käyttöönotossa, niin kyllä se on ihan ensimmäisenä, että sen esimiehen on tunnettava se RAI-järjestelmä hyvin. Ihan niin kuin sieltä alusta, ihan siitä arvioinnista, että on varmaan paljon erilaisia organisaatioita ja yksiköitä, ja toisessa yksiköissä se esimies tekee enemmän sitä hoitotyötä, jossain toisessa yksiköissä voi olla, että ei osallistu, että on ihan hallinnollinen. Mutta siitä huolimatta me nähdään, että jonkinlainen tieto pitää olla siitä arvioinnista, että kyllä sen esimiehen on pitänyt itse olla mukana muutamassa arvioinnissa ja nähdä, että mistä se kysymyspatteristo muodostuu kutakuinkin. Ja toki sitten hänen on osattava lukea sitä palauteraporttia sitä mittaristoa, jotta hän voi olla tukena sille henkilökunnalle ja jotta hän voi sitten kehittää sitä yksikön toimintaa. Eli on hirveän tärkeää siinä alussa, että esimies saa hyvän koulutuksen ja tuen sitten, kun tätä lähdetään yhdessä siellä yksiköissä viemään eteenpäin. No sitten se tärkein on myös, että henkilökunnan sitouttaminen tähän RAI-tietojärjestelmään. Niin kuin tuossa alussa tuli esille, että kyllä sitä muutosvastarintaa sieltä löytyy ja kysymyksiä, että miksi meidän pitää tehdä, että meidän aikahan kuluu jo muutenkin hirveästi koneella, pitää kirjata sitä ja tätä, ja nyt vielä lisää. Mutta että esimiehen pitää perustella, ajatella, tuoda henkilökunnalle esille, että tämä on yksi työkalu. Pitäisi ajatella, että tämä on samanlainen työkalu, että jos teillä on kuumemittari tai verenpainemittari, niin eihän hoitaja sitä kyseenalaista, että minkä takia minulla pitää olla kuumemittari, minkä takia minä mittaan kuumetta. Vaan tässä lähtee, että tämä on työkalu siihen asiakkaan, potilaan hoidon suunnitteluun, hoitopalvelusuunnittelun tekoa, kuntoutumissuunnitelmaa. Niin kuin nähdään, että tätä kautta me saadaan
tehtyä laadukas suunnitelma, me pystytään arvioimaan sitä asiakasta. Ja hirveän tärkeänä minä näen myös tässä sen, että omaisethan on nykyään toiset enemmän ja vähemmän niin kuin kyselee ja saattaa kyseenalaistaakin sitä meidän hoidon laatua tai sen oman läheisensä. Niin se, että otettaisiin ne omaiset myös siihen mukaan, niin pystyttäisiin myös heillekin näyttämään, että kun näitä tuloksia tulee, että hei, että tämän raportin mukaan niin ollaan menty suuntaan tai toiseen siinä hänen läheisensä hoidossa, että se on heillekin sellaista ihan faktatietoa. No sitten esimiehen tulee varmistaa ne riittävät resurssit koulutusvaiheessa sekä ensimmäisiin arviointeihin. Nehän ei niin kuin tapahdu ensimmäiset arvioinnit ja koulutukset, että tuntia se on tehty. Se vie useamman tunnin siinä. Ja tähän pitää olla niin kuin luotu se aika, koska muutenkin se henkilökunta kokee, että on kiire. Ja sitten jos pitää tällaista alkaa niin kuin ihan puolesta tunnista tekemään, niin ei siitä tule mitään. Siihen ei niin kuin kukaan pysty, eikä se arviointi ole laadukasta. Eli niihin ensimmäisiin arviointi ihan reilusti aikaa. Ja myös niin kuin tuoda sille hoitohenkilökunnalle se esille, että heidän pitää niin kuin vaatia sitä aikaa. Meillä voidaan ajatella, että esimerkiksi kotihoidossa meillä on toiminnan ohjaus apuna. Niin kotihoidossa se hoitaja voi laittaa sinne toiminnan ohjaukseen, että minun täytyy tehdä nyt tästä minun asiakkaasta se arviointi. Ja sinne varataan sitten aikaa. Tai jos on joku asumisyksikkö, laitoshoito, niin sano henkilökunnalle, että kun he tietää sen oman asiakkaan arvioinnin, niin tuoda se esille toiveissa ja se sitten laitetaan sinne. Eli tämä on hirveän tärkeää. No sitten osaamisen ylläpitäminen. Elikkä vaikka nyt te sitten jokainen saa alussa ehkä sellaisen vierihoidon koulutuksen ensimmäisistä arvioinneista, mutta siitä huolimatta pitää niin kuin koko aika siellä yksiköissä käydä niin kuin lävitse tätä arviointia ja yhdessä miettiä jotain niitä vaikeita kysymyksiä ja mahdollisesti sitten viedä niitä kysymyksiä eteenpäin. Ja niin kuin esimies on tärkeää, että hän ottaa tätä niin kuin säännöllisesti esille. Ja samoin niin kuin sitä koulutusta. Ja niin kuin kehityskeskustelussakin hyödyntää sitten, että siellä niin kuin käydä lävitse tätä työntekijän kokemuksia tästä RAIsta ja miten he kokee, että millä tasolla on. Ja asettaa sitten sieltäkin kautta niin kuin kehityskeskustelun tavoitteita. No sitten on toi RAI-tiedon hyödyntäminen asiakastasolla sekä osasto- ja yksikkötasolla. Elikkä tässä on RAI-tietojen hyödyntäminen tavoitteellisen kuntoutumis- ja hoitosuunnitelman rakentamisessa, seurannassa ja arvioinnissa. Elikkä kun tämä otetaan käyttöön, niin pitää käydä se keskustelu, että mitä tämä tarkoittaa. Tämä ei tarkoita sitä, että me tehdään kaksi kertaa vuodessa ehkä se arviointi, ja sitten unohdetaan, vaan että yhdessä mietitään sen yksikön työntekijöiden kanssa, että miten me todella tämä otetaan meillä käyttöön, mitä hyötyä tässä on, millä tavalla, mitä asioita me nostetaan sinne meidän hoitopalvelu- ja kuntoutumissuunnitelmaan. Ja niistä niin kuin tehdä sellaiset selvät ohjeet. Ja sitten myös luoda se yksikköön toimintamalli, joka varmistaa säännölliset RAI-arvioinnit ja arvioinnista saadun tiedon hyödyntämisen. Ja tässä niin kuin Rauha toi sen esille, että heilläkin oli alussa, että sitten kun oli näitä puolivuosittain piti lukita näitä raportteja, niin sitten jos siellä oli sille, että kaikki 30-40 asiakkaan raportit pitää tehdä viikossa kahdessa, niin sehän on ihan hirveä kaos. Silloin tiedetään, että se ei ole varmasti laadukasta, jos siellä isketään niin kuin raporttia toisen perään. Ja se, että jakauttaa se koko vuodelle, että se on hirveän tärkeää, koska myös silloin se sellainen niin kuin tuntu, että on hirveä kiire ja tämä on taas jotain, niin se vähenee, kun se on siellä hiljalleen ja jokainen tekee siitä omasta hoidettavastaan, kantaa sen vastuun, että se tulee tehtyä.
No sitten tuo hyödyntäminen osasto- ja yksikkötasolla, niin kuin tämä nähdään työntekijälle työkaluksi, niin tämä on myös sille johtajallekin se työkalu. Eli mitä parhain työkalu yksikön toiminnan suunnittelun seurantaa ja arviointia? Meillä varmasti niin kuin hirveästi yksikössä on mututietoa, että miten meillä hoidetaan, onko tämä mennyt hyvin tai huonosti. Mutta sitten tässä tulee ihan selkeää dataa, että jos jossain asiassa asiat on vähän heikommin ja jossain asiassa on huonommin, ja tässä myös nähdään, jos on tehty jotain suunnitelmia, niin tässä myös saadaan sitä tulosta sit näkyväksi. Ja ehkä tämä on myös silleen siinä motivoinnissakin sen henkilökunnan, että kun se ei ole sellaista mututietoa, vaan se on ihan niin kuin tulee paperille, että näin se asia on, niin silloin sellainen selittely ja muu ehkä vähenee ja ymmärretään ja nähdään se oleellinen sieltä. Ja toki sitten aina kun näitä palauteraportteja tulkitaan ja katsotaan, niin just on hyvä, että se esimies myös tiedostaa sen, että okei, sieltä saattaa tulla joku asia esille ja alkaa miettiä, että hänestä tämä ei niin kuin meidän jokapäiväisessä elämässä ole näin. Ja silloin pitää alkaa miettimään ensiksi, että onko se henkilökunta ymmärtänyt ne jotkut kysymykset oikein. Onko se tieto, mitä sinne on vastattu, niin oikeaa. Se voi olla, että se on, tai sitten voi olla, että sieltä tuleekin ilmi jotain, että hei, että me ollaan käsitetty tämä väärin, ja sitten niin kuin miettii, että no sitten tältä osin tämä ei ole pidä paikkaansa. Mutta sieltä voi myös avautua niitä asioita, että ei se huomattu, että joku asia on vähän rempallaan ja ei ole ihan niin sillä tasolla, mitä on oletettu. No sitten tämä on siihen laatutyöskentelyyn justiin sen esimiehen työkalu. Samoin osaamisen johtamiseen. Täältähän saadaan sitten löytyä ehkä niitä alueita, että missä on kehittämistä vielä. Ja näyttöön perustava toiminta pystytään niin kuin tuomaan tämän mukana. Hyvin nämä linkittyy toisiinsa siellä yksiköissä. Tutkimusta voidaan tarjota opiskelijoille, että haluaisiko he tehdä jotain tutkimusta yksikköä koskien, katsoa näitä raportteja ja sitä kautta sitten tehdä jotain, tuottaa tietoa. No sitten tuossa on vaan mainittu nuo osastoraportit, palauteraportit THL:ltä, mitä saadaan. Sieltä pystytään tätä asiakasluokitusta katsomaan, kustannuspainoa ja talous- ja henkilöstötietoakin. No sitten meillä Exotessa tänä vuonna 2015 on jokaiset vastuualueet joutuneet tekemään tällaisen strategian jalkauttamissuunnitelman. Ja me vanhusten palvelussa hoivassa sitten ajateltiin, että nyt hyödynnetään tätä RAITa ihan kunnolla. Että nythän on yksikkötasolla kyllä tehty niitä ehkä tavoitteita ja näin, mutta että tuotiin se nyt niin kuin korkeammallekin johdelle tiedoksi ja niin kuin raportoidaan sitten tätä kautta sitä meidän toimintaa. Ja nämä RAISTa seurattavat mittarit päätettiin yhdessä esimiesten ja hoivan hallinnon kanssa. Eli katsottiin kotihoidon esimiesten kanssa, laitosasumisen ja asumispalvelujen kanssa, että mitkä voisivat olla ne mittarit, joita nyt seurataan. Ja yhdessä henkilöstön kanssa esimiehet määrittävät tavoitetasot. Meillähän on siellä vähän erilaisia tavoitetasoja ja erilaisia yksiköitä. Ja sitten he ovat kirjoittaneet toimintamallit, miten näihin tavoitteisiin päästään. Ja näitä nyt sitten seurataan ja tullaan raportoimaan ylemmälle johdolle. Ja laitoshoidossa ja asumispalveluissa seurataan sosiaalisen aloitekyvyn mittaria ja vuoteeseen hoidettavien määrää. Ja kotihoidossa seurataan vajaaravitsumuksen mittaria. Mietittiin hirveästi näitä mittareita, mitä ne kertoo. Ajateltiin kotihoidossa ekana, että no otetaanko, että kuntoutumissuunnitelma 100% on tehty. Joo, se voidaan olla, että se on tehty, mutta toteutetaanko sitä? Millä me saadaan niin kuin todella sieltä sitä tietoa esimiehet, että toteutuuko? Sinne voidaan laittaa täppi, että meillä on kaikille tehty se suunnitelma, mutta että miten se sitten käytännössä toteutuu? Ja ajateltiin, että nämä olisivat sellaisia konkreettisia, että me pystytään sitten niin kuin
seuraamaan, että ihan sitä todellista laatua niissä yksiköissä. Jos nyt ajattelee, että 5 vuotta tässä on tehty ja Eksotessa tätä raita ajettu sisään ja siitä on Lappeenranta ollut jo useamman vuoden ennen tätä yhdistymistä, heillä on ollut käytössä ja nyt on tullut sitten tässä viime vuosina meidän yksiköt, niin meillähän on yksiköt hieman eri tasolla. Ja se luo sen oman haasteensa myös niin kuin tälle kehittämiselle. Mutta toki jokainen yksikkö tekee sitä, niin kuin, kehittää sitä omasta yksiköstä niin kuin katsoen. Mutta että paljon ollaan varmaan tehty, paljon on vielä tehtävää, että saadaan tämä ihan sille tasolle, mitä kaikki toivotaan. Että ehkä se, että vielä tästä ylemmästä johdosta, niin että opittaisiin käyttämään ja pystyttäisiin käyttämään siellä taloudellisessa päätöksiä, kun tehdään. Ja se on varmaan sellainen tulevaisuuden kysymys. Ja se, että se vielä, että todella saadaan niin kuin se henkilökunta mukaan siihen, että niitä päivitettyjä tietoja, että ne päivitetään myös sen hoito- ja palvelusuunnitelmiin. Kiitoksia. Joo, kiitos. Täytyy sanoa, että minua viehätti hyvinkin paljon tietysti moni asia tässä esityksessä, mutta se, että sanoit, että sinne toimintajärjestelmiin tai toiminnan ohjausjärjestelmiin laitatte sen ajan, että raita voidaan tehdä kotihoidossa, koska välillä törmää siihen, että sanotaan, että okei, tämä soveltuu laitoshoitoon, mutta ei kotihoitoon. Meillä on niin kiire. Mutta kysymyksiä Iinalle. Tämä esitys varmaan löytyy kanssa meidän sieltä verkkosivuilta, että kannattaa palata. Tässä on monia hyviä asioita tästä RAIN organisoitumisesta ja tiedon hyödyntämisestä ja laadun varmennuksesta. Ihan sen vielä voisin kysyä, että sanoit, että paljon olette satsannut sinne ihan yksittäisen työntekijän, että hän osaa tehdä RAI-arvioinnin. Teettekö te tällaista audit-systeemiä tai muuta, että katsotteko erilaisten työntekijöiden tekemiä RAI-arviointia ja vertaatte niitä keskenään? Vielä tähän ei olla päästy. Mutta tämä on ollut puheissa ja justiin jatkossa niin voisi hyödyntää. Joo, kiitos.